olen Antti Rossi, päällikkönä toiminut Siljan laivoilla ja jäin eläkkeelle kesäkuun 19. päivä. Joo, mun nimi on Niklas Nordlund ja tulin tänne Siljalle 2013. Sitä on reilu 3 vuotta tuurannut kipparina ja kesästä sitten vakituinen kapteeni. No ihan pikkupoikana asti niin tuli sanottu, että musta tuli merikapteeni. Niin nyt on ollut vähän pakko pitää siitä kiinni. Ja meri on niinku kiinnostanut ja laivat on kiinnostanut ja ajattelin, että lähden kokeilemaan. Heti alusta lähtien ajattelin, että tämä voisi olla mun juttu ja niin sitä tuli. 41 vuotta tuli vietettyä täällä. No, parasta tässä kapteeni työssä on ehkä, kun saa nauttia matkustajien ja henkilökunnan luottamusta. Se on kiva tunne. Joo, ehkä sanotaan just nämä auringon nousut, kun aamulla tullaan Helsingistä Marjahaminaan, niin itse noustaan ylös 3 jälkeen ja mennään komentosillalle, niin niihin ei kyllä kyllästy niihin aamuihin. Että oikeastaan on niin hienoja aamu, että tekisi mieli ottaa tuosta toi yleiskuulutus ja herättää kaikki matkustajat katsomaan niin loistavaa auringon nousua. En tiedä, onko suomalaisten geeneissä tämmöinen risteilygeeni, että suomalaiset on risteilykansaa. Nämä laivat on, ja varustamot on ollut suuressa suosiossa jo 10 vuosia ja näyttää edelleen, että suosio niin kuin pysyy korkealla. Ei ole mitään syytä, miksi tämä ei jatkuisi. No, tietenkin on itse ollut kuitenkin, on ollut 21 vuotta päällikkö näillä Siljan laivoilla, niin totta kai sillä matkan varrella on kertynyt kokemuksia ja tapahtumia ja näkemyksiä asioista, niin kyllä olen yrittänyt niitä Niklakselle jakaa. Samalla tavalla on, kun itseä on jäänyt eläkkeelle, niin sen viestikapulan on jättänyt sitten se omat kokemukset ja tiedot ja taidot. Ja hän niitä sitten käyttää, jos paremmaksi näkee. Kyllä mä oon oppinut paljon Antilta. Kyllä mulla on ollut tuuri, että kyllä Antti on ollut paras mahdollinen mentori mulle. Kyllä mulla on isot saapat täyttävänä. Niin, nyt kun on lopettanut ja uudet miehet astuu remmiin ja Niklas tulee mun tilalle, niin laiva jää hyvin käsiin, ammattitaitoinen, pätevä päällikkö jatkaa tätä työtä. Että kiitos Antti noista hienoista sanoista. Ei, siinä ne loppu.